Tää toka treeni olisi tosiaan yläkroppaa ja pohkeita. Alkaa tuommoisilla hyppypunneruksilla. Eli niitä mä teen 3/3 ja siinä on tarkoitus se, että saa siitä liikkeestä loppuun asti kiihtyä. Jos miettii vaikka peruspenkkiä, niin sitä alkaa tahattomasti sitä liikettä hidastaa loppua kohden, jotta se tanko ei karkaa sun käsistä. Vaikka sä teet niin kuin tekis pelkällä tangolla, niin vaikka sä yrität kuinka räjähtävästi tehdä sen toiston, niin totta kai sä alat tahattomasti hidastaa sitä nostoa, jotta se tanko ei lennä sun käsistä. Niin siksi mä teen tuohon alkuun tommosia hyppypunneruksia, jotta niillä saa sitten oikeasti ylläpidettyä tässä kohtaa sitä nopeutta sillä, että pystyy loppuun asti kiihdyttämään sitä liikettä. Tässä nyt näkyy nämä hyppypunnerukset, näissä ei sinänsä mitään ihmeellistä ole, että 3/3 reiluilla palautuksilla ja pyrkii just mahdollisimman räjähtävään nostoon. Sitten on penkkiä. Alkuun oli 2/1 tuollaisella 10 ja sitten oli 3/4 105 kilolla. Tässä on toinen työsarja ja sitten seuraavaksi tulee viimeinen työsarja. Ei missään nimessä hyvää penkkaamista, että vaikka kyllähän tuohon useampi toisto jää varaa, mutta liikkuu aivan liian tahmeesti, että on niin kuin taas selkeästi toi penkki laahaa. Ja se nyt on tietysti itselle hyvin tyypillinen vaiva. Joo, käydään vähän omaa penkkailua, eli todellakin murheenkryyniä läpi. Et se on aina ollut kyllä tosi huono liikesuunta itselle ja siinä tulee aina ensimmäisenä haasteet palautumisen kanssa vastaan. Nyt mä oon yrittänyt tehdä, tai en mitään yrittänyt, vaan oon tehnyt aika vähän, tai no kohtuu vähän, että horisontaali eli vaakasuunnan punneruksia tulee alle 10 sarjaa viikossa. Noista siihen vähän jotain flyceja, 1-2 sarjaa päälle, mutta rinnalle tulee maks 10 sarjaa viikossa. Eli ihan semmoinen inhimillinen määrä. Ja RP on ollut nyt vähän normaalia korkeampi, ehkä keskimäärin 8 paikkeilla. Eli ei edes todellakaan mitään jatkuvia maksimisarjoja, mutta yksinkertaisesti mä en silti palaudu siitä. Siis aina tulee etuolkapäät ja rintalihakset, tai että niistä huomaan ensimmäisenä, että ei vaan ole palautumista. Punneruksesta tulee tosi tahmeeta ja alkaa tulla herkästi kaikkia erilaisia kolotuksia. Nytkin mulla on oikea rintalihas ja sitten vasemmalle täältä solisluun alueelta niin ihmeellisiä semmosia kipuja, mitkä johtuu juuri siitä, että se kuormitus on tällä hetkellä yksinkertaisesti liikaa siihen nähden, mitä palautuu. Sitten taas puolestaan volyymista mä palaudun tosi hyvin. Että jos mä teen vaikka jotain RP6, niin semmosia sarjoja mä voin tehdä tosi paljon. Ja se on mulle täysin fine. Mutta sitten jos mä lähden tekemään vaikka joku 5/5 sillä, että RP on jotain 6 luokkaa, se on mulle tosi mukava treeni ja mä palaudun siitä sen tyylisiä, mä pystyn tekemään useita viikkoja ja mä saan sitä kautta hyvää sitä viikkovolyymia. Sitten jos mä teen vaikka 2 sarjaa 18, ne on jotain RP9, niin se on mulle tosi kuormittava. Siis siitä menee ihan selvästi, niin jos mä tekisin vaikka 4 sarjaa viikossa vaakatason punneruksia, 2 sarjaa kerrallaan ja ne olisi jotain RP9, RP10-sarjoja, niin mä en kerta kaikkiaan palaudu siitä, vaikka se volyymi on ihan naurettavan pieni, niin se ei toimi itselle. Sen mä oon huomannut miljoona kertaa, mutta jotenkin edelleen ajaudun siihen samaan ansaan, että yritän lähteä pikkuhiljaa sitä kohti, että kiristän sitä intensiteettiä, mutta silti mä menen aina liian kovalla vauhdilla ja sitten se homma tyssää. Ja tässä tuleekin hyvin huomioon ne yksilölliset erot. Että esimerkiksi mä oon semmonen, että mulla on tosi huono irtiottokyky, mutta sitten taas semmonen sarjakestävyys mulla on tosi hyvä. Eli esimerkiksi mä saatan pystyä tekemään jollain 85% ykkösmaksimista 10 toistoa. Normaalisti ihminen pystyy ehkä tekemään noin 14. Eli mä pystyn
ykkösmaksimista suhteellisen suurella kuormalla tekee tosi paljon toistoja, mutta silti se ykkösmaksimi on niin kuin tosi huono. Eli se irtiottokyky on tosi huono ja sen on enemmän tai vähemmän niin joka suuntaan sama. Eli mulle niin kuin joku voimanosto on tosi huono laji, mutta sitten taas joku toistolaji sopii niin kuin luontaisesti paljon paremmin, eli joku sotilaspenkki, missä tehdään niin kuin toistoja omalla painolla, tai joku maastaveto, että tehdään niin kuin pitkää sarjaa, niin semmoista on mulle luontaisesti paljon parempia vs. että tehdään jotain lyhyttä sarjaa. Ja tää on niin kuin semmoinen mun mielestä tosi merkittävä juttu, mikä pitää ja kannattaa siinä omassa treeniohjelmassa ottaa huomioon, että minkälaiset ominaisuudet sulla on, että et sä pysty niin kuin sitä vastaan niin kuin liikaa taistelemaan. Et jos mietitään niin kuin, vaikka Usain Bolt, maailman nopein mies 100 metrille ja 200 metrille, eli lyhyillä matkoilla, niin ei siitä tulisi ikinä maailman parasta maratonaria, vaikka se tekisi ihan mitä tahansa, koska se genetiikka ei vaan, se ei niin kuin ole tehty siihen. Ihan sama maailman parhaasta maratonarista, ei siitä olisi ikinä tullut niin kuin maailman nopeinta miestä, vaikka se olisi kaiken harjoittelun laittanut niin kuin sen suuntaiseksi. Eli sitä vastaan on niin kuin jossain määrin mahdoton taistella. Totta kai harjoittelulla pystyy vaikuttamaan, että mihin suuntaan se lähtee kehittyyn, mutta ei niitä geneettisiä ominaisuuksia, niitä ei pysty sieltä muuttaa. Niin jos havaitset itsestäsi tämmöistä samaa vaivaa kuin mulla, niin ei sitä kannata niin kuin väkisin lähteä puskeen, että tehdään nyt vähemmän työsarjoja ja korkeammalla intensiteetillä, vaikka teoriassa se aiheuttaa niin kuin lyhyellä aikavälillä parempaa lihaskasvun vastetta, just että tehdään pari sarjaa vaikka vähemmän, mutta tehdään korkeammalla intensiteetillä ja saadaan ikään kuin niitä tuloksekkaita toista enemmän, mutta sitten jos se siitä palautuminen on tosi hankalaa, niin ei se pitkällä välillä toimi. Eli kyllä sitä volyymiakin tarvitaan, niin sit jos se intensiteetti aiheuttaa tosi paljon sitä väsymystä, niin kannattaa sitä harjoittelua rakentaa siinä kohtaa enemmän sen volyymin ympärille. Ja sitten, kun jos tavoitteena on kuitenkin niin kuin mulla on ykköstulokset, niin totta kai sinne tarvitaan myös sitä niin kuin hermostollista ärsykettä enemmän, mutta sitä pitää antaa sitten tosi varovasti ja niin kuin tietyissä paikoissa, että ei voi koko ajan antaa liian kovaa, koska sitten taas homma ei toimi. Ja sitten taas jos miettii niin kuin just tätä vaikka voimanostoa esimerkiksi, niin siinä kun tavoitellaan sitä ykkösmaksimia, niin sehän tarkoittaa lopulta sitä, että sä haluat olla mahdollisimman hyvä, eli niin kuin taitava siinä testattavassa liikkeessä, eli vaikka jalkakyykyssä. Niin periaatteessa harjoittelua voisi niin kuin just viedä sitä kautta, että sulla on vaan tosi korkea se intensiteetti, mutta tosi matala se volyymi, niin periaatteessa se on silloin niin kuin lajinomaista, että tehdään isoilla painoilla ja vähän. Mutta koska se kuitenkin on se laji, vaatii sitä taitoa siihen kyseiseen liikkeeseen, niin sä haluat olla nimenomaan siinä liikkeessä mahdollisimman taitava, ja jotta se taito kehittyy, niin se vaatii myös tarpeeksi toistoja. Eli kannattaa myös niin kuin ajatella se, että jos mä teen nyt vaikka 2 sarjaa, missä on 6 toistoa, RP 9-10, niin mä saan sen 12 toistoa. Sitten jos mä teen vaikka 5 kutosta, mä saan 30 toistoa kevyellä painolla, niin mä saan siinä tosi paljon reenattua myös sitä taitokomponenttia. Eli summattuna ei kannata sokeasti ikinä matkia toisen treeniohjelmaa, koska ihmiset on kuitenkin aina erilaisia ja siinä tulee just se yksilövalmennuksen niin kuin suurin hyöty, varsinkin kun sitä on jatkanut tarpeeksi pitkään, niin valmennussuhteen aikana pystyy niin kuin tarkkailemaan, että ok, tälle toimii tämän tyylinen treeni ja tälle tämän tyylinen ja sitten ei ainakaan tämän tyylinen treeni. Niin nämä on yksilöllisiä, mutta todella tärkeitä juttuja, jos haluaa niin sitä treenausta viedä pidemmälle pitkällä aikavälillä. Sitten soutua. Tulee 3-4 sarjaa tällä ekalla viikolla nyt 3 ja sitten seuraavalla 4 ja sellainen nousevalla volyymilla. Nyt tuli 3-8 ja seuraavalla kerralla tulee 40 ja sitten tulee 4-12. Eli saa selkeästi sitä työmäärää nostettua, vaikka ne painot sitten tippuisikin, mutta kuitenkin se volyymikuorma nousee, niin toi on ihan hyvä liike noita apuliikkeitä ohjelmoida.
Selkähän mulla on pelkästään ylläpidolla, niin sitä tulee nyt tosi vähän niin kuin vetäviä liikkeitä yläselälle. Sitten oli vipareita taljassa. Tuossa nyt ei mitään ihmeellistä. Oli mulla 3 sarjaa ja toistot siinä 8 ja 12 toiston väliin. Tuon mä teen tuolla tosi kontrolloidulla tekniikalla, että jos tuossa lähtee ryskäämään, niin helposti se rasitus sitten karkaa vähän liikaa sieltä sivuolkapäältä. Ja taljassa mä nyt tosiaan tein sen takia, että saa vähän pitkää lihaspituutta kuormitettua enemmän. Toisessa treenissä mulla tulee sitten vipareita, pari sarjaa käsipainoille, että saa sitä lyhyttäkin lihaspituutta harjoitettua, että ei tee ihan päällekkäistä liikemallia, niin toi on ihan tommonen toimiva tapa ohjelmoida. Sitten vähän ojentajaa yhdellä kädellä, eli perus pushdownia, mutta itse sillä erotuksella mä teen tuossa taljassa tollain väärinpäin, niin pystyy ton olkavarren tukeen sitten tohon pylvääseen, niin ei tarvitse keskittyä yhtään mihinkään muuhun kuin siihen käden ojentamiseen. Onko tällä oikeasti jotain merkitystä, niin ehkä ihan minimaalista, mutta ei käytännössä, että jos nyt olette tottunut tekemään toisinpäin, niin et varmaan ole menettänyt käytännössä mitään, mutta itse tykkään tehdä noin päin ja voi sille nyt ainakin antaa mahdollisuuden, että ei tarvitse tosiaan keskittyä sitten mihinkään muuhun tuohon käden ojentamiseen. On tosi vaivatonta tehdä tommosia niin kuin RP10-sarjoja, mikä nyt tässäkin tuli. No sitten vähän hauiskääntöä, 2 sarjaa. Siinä tommoista 6-18. Minäkin, olisiko tää ollut nyt, en muista oliko ensimmäinen vai toinen sarja. Tää taisi olla itse asiassa toinen, mutta tää muistaakseni oli ihan RP10. Toi hyvä toi ylätaljassa tehdä tollain. Tässä saa taas tuettua sen olkavarren. Niin ei tarvitse keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen käden koukistamiseen. Niin toi ylätalja on tosi toimiva. Loppuun sitten tulee pohkeita. 3 sarjaa. Kaikki on itse asiassa tässä ihan RP10. En nyt muistakään mikä sarja tässä on. Mä teen ekassa sarjassa tosiaan RP10, ihan suora sarja, ja sitten 2 jälkimmäisessä sarjassa mä jatkan sitä sarjaa vielä vajailla toistoilla, eli pelkästään sitä ala-asentoa. Ja kuten tuosta näkee, niin jokaisen toiston mä pidän tuo alhaalla stopin, niin jää sitten elastinen energia käyttämättä ja joutuu pelkästään lihastyöllä. Tullaan sieltä ylös, niin tosta näkee noita vajaita toistoja, mitä mä teen tuohon päälle. Ja niissäkin vielä toi pysäytys tuo alhaalla niin on todella inhottavan tuntuisia, mutta jospa niillä saisi sitten pohkeita kasvamaan. Pohkeita mulla tulee tosiaan 2 kertaa viikossa ja molemmat on tollain suoralla polvella tehtäviä, jotta saa sitten ne molemmat pohkeen lihakset sieltä töihin. Ja tässä ekassa treenissä jokainen toisto on tollain ala-asennon stopilla, jotta joutuu oikeasti sillä pohkeen lihasvoimalla nousee ylös eikä pelkästään akillesjänteen elastisella energialla. Ja toi laite, toi donkipohjalaite on itse asiassa todella hyvä. Mielestäni vielä parempi kuin tämmöinen seisten tehtävä laite. Ihan sen takia, että tuossa se kuorma ei tule sitten koko selkärangan matkalle. Eli teoriassa toi on niin kuin kokonaisvaltaisesti palautumiselle helpompi versio. Eli siitä syystä suosin tota. No onko sillä jotain käytännön merkitystä sitten, että jos tekisi tota videolla nähtävää vai seisten, niin ei varmaan, tai jos on niin hyvin pieni merkitys, mutta itse tykkään hifistellä aina, jos tilaisuus tulee, niin siitä syystä tota. Sitten toinen pohjaliike, niin se on yhdellä jalalla seisten tehtävä ja toisessa kädessä sitten lisäpaino, ja sen mä oon nyt ottanut ilman stoppia, eli siinä tarkoituksella nimenomaan pyrin vähän pompauttamaan sitä sieltä alhaalta, jotta saa sitten sitä elastista energiaa, joka sitten teoriassa tukee minun juoksuharrastusta paremmin. Mutta jos et harrasta juoksua ja alat kasvattaa pohjelihaksia, niin siinä kohtaa kyllä kannattaa tehdä
lähtökohtaisesti aina sillä tavalla, että pysäyttää sen toiston siellä alhaalla, niin saa sitten se elastisen energian poistettua sieltä. Akillesjänne on kuitenkin kehon vahvin jänne, niin ei kannata sitä suotta siinä sitten hyödyntää. Otetaan tähän vielä tämmöinen loppupuheenvuoro, etten tule väärin ymmärretyksi, niin tuossa alussa kun puhuin sitä, että itse siedän sitä volyymia huomattavasti paremmin, niin kuin isojakin työmääriä verrattuna siihen, että tekisi sitten vaan vähemmän niitä tiukempia sarjoja, niin tämä nyt ei tarkoita sitä, että jos olet saman tyylinen henkilö kuin minä tässä suhteessa, että et voisi ikinä pärjätä vaikka voimanostossa, jos se olisi sulla tavoitteena. Voit ehdottomasti, mutta sitä harjoittelua vaan pitää rakentaa eri tavalla vs. semmoinen ihminen, kuka sietää niitä korkeampia intensiteettejä. Niin jos olet tämmöinen tyyppi kuin minä tässä suhteessa, niin sitä treeniohjelmaa kannattaa rakentaa lähtökohtaisesti enemmän sen volyymin varaan, eikä sen intensiteetin. Ja sitten vielä tuosta pohkeista, että miksi teen noita ala-asennon toistoja tuohon päälle, niin se on itse asiassa siitä on ihan tutkimus, että niin kuin toisella ryhmällä, kuka teki pohjennousuja koko liikeradalla, ja sitten toinen ryhmä, kuka teki pelkästään niitä ala-asennon toistoja, koska siellä ala-asennossa olet paljon vahvempi, että mäkin pystyin tuossa tekemään 4 ala-asennon toistoa tuohon päälle, vaikka koko liikerata ei enää syntynyt, niin se ryhmä, kuka teki pelkästään sitä ala-asentoa, niin sillä pohkeet kasvoi paremmin kuin sillä ryhmällä, kuka teki sillä koko liikeradalla. Ja todennäköisesti se johtuu siitä, että se ryhmä, kuka teki sitä ala-asentoa, pystyi käyttämään isompaa painoa, niin se johti sitten parempaan lihaskasvuun. Ja vielä kun nykyään tiedetään, että se pitkällä lihaspituudella harjoittelu on suotuisaa, jos tavoittelee sitä lihaskasvua, niin siitä syystä tuommoiset osatoistot voi olla ihan hyödyllisiä esimerkiksi pohkeille, mutta tämä on taas aika lailla tämmöistä hifistelyä, eli ei missään nimessä ole pakko näin tehdä, mutta jos haluat tehdä, niin voit siitä jotain marginaalista hyötyä saada. Mutta sitten pitää totta kai huomioida se palautuminen, että se vaatii siltä palautumiskyvyltä myös enemmän. Mutta lähtökohtaisesti tuntuu, että pohkeet ihmisillä palautuu aika hyvin. Uskon, että se johtuu ihan siitä syystä, että kävelyssä ne saa niin valtavan määrän sitä epäsuoraa rasitusta, ja se palautumiskapasiteetti on kohtuun hyvä. Sen takia itsekin vedän tuossa ihan noita RP10-sarjoja pelkästään.